Morjesta kaikki, se on Katti tässä. Tämä on vain ilmoittaa teille rakkaille katselijoille, että minä ja Paavo Paketissa aloitetaan tämmönen haaste nimeltään Niilo22 Challenge. Ideana on siis kuvata joka päivä video. Ja siinä on pari sääntöä, jotka on hyvin yksinkertaiset. Video saa olla minimissään 5 minuuttia pitkä. Ja videot ei saa olla peräkkäisesti samanlaisia. Joka tarkoittaa siis sitä, että jos sä teet kauppavideon, niin seuraavana päivänä sun pitää kuvata jotain muuta. Todennäköisesti Paavo-paketista / Paavo / imatralainen luuseri tulee häviämään tämän haasteen, koska sillä ei kuitenkaan riitä mielikuvitus tämmöisiin haasteisiin. Me aloitetaan tämä haaste 1.1.2020. Ei mulla muuta, moro. 2.D.